Joo, mäkin eka olin silleen, mistä tää lähtee, kun joku sanoi, että hyppy ja sit pituus. Mä sanoin, no on kyllä aika pitkä matka pituudella, kun mä katsoin, että täältä lähtee. Niin kuin, että... Tuolta. Koira olisi tietysti kiva, kun se pysyisi lähdössä. Mä kysyn nyt yhden vahvan. Millä näin kysyy? Joo, niin oli munkin mielestä. Joo, mä olin hirveän tyytyväinen. Siis se oli niin kuin meidän koulutustason nähden ihan sitä. No, se ainut rima, minkä päällä piti kääntyä, niin tippui.